Tervehdys. On oikeastaan harmi, että täällä Helsingissä pakkanen lähti pyllylleen, koska juuri pääsimme nauttimaan siitä ajatuksesta, että Helsinkiinkin saadaan normaali talvi, keli ja pakkanen, josta tunnetusti suomalaiset tykkää. Ja olihan se tavallaan kiva katsoa, kun koko Eurooppa kärvisteli kylmyyden kourissa, niin Suomessa merivartiosto kehotti ihmisiä välttämään suppilautailua. On varmaan tullut jo maan hallituksellekin selväksi, että koronaohjeistus on aika epäselvää, eikä siitä aina ota tolkkua itse ministerikään. Kun tämä asia on käsitelty, niin voidaan ruveta kohkaamaan vaikka hävittäjistä, mutta ensi katsaus viikon uutisiin. Koko viikko on koistu rikkinäisestä puhelimesta sen jälkeen, kun 7. valtiomahti löysi pääministerin yökerhosta korona-altistuksen jälkeen. Ja sen jälkeen on selvinnyt, että parilla muullakin ministerillä ponnistus ei osunut ihan lankulle. Kun joskus lokakuun alussa puhuin koronatilanteesta ulkoministeri Pekka Haaviston kanssa, niin Haavisto sanoi tuolloin, että ei ole ihan varma siitä, että kestetäänkö, jos tulee vielä joku uusi takaisku. No, käsitin tietysti, että hän puhui kansakunnan resilienssistä, sietokyvystä. Ei kyllä tullut mieleenkään, että puhe saattaisi olla maan hallituksesta. Mutta kun on kyselty, että entäs jos olisi ollut joku tärkeämpi asia, niin ei se aina ennenkään ihan putkeen ole mennyt. Nimittäin talvisodan syttyessä Viipurin maaherra hälytti sisäministeri Urho Kekkosen, joka puolestaan soitti pääministeri Kajanderille ja ehdotti, että valtioneuvosto kokoontuisi saman tien tähän. Häkeltynyt Kajander kysyi, että meinaatko, että siis kokoontuisimme ennen virka-ajan alkua. Hitaita ovat herrojen kiireet. Pääministeri Sanna Marinin tiedotustilaisuuden hämmentävin kysymys oli se, kun pääministeriltä tivattiin, miksi joitte korona-olutta yökerhossa. Herran pieksut, jos nämä tutkivat journalistit olisivat tienneet sen, että pääministeri asuu Tampereella kaupungin osassa, jossa aikoinaan on perustettu legendaarinen moottoripyöräkerho MC Korona, joka tosin ei enää taida olla Kalevassa, vaan Nekalassa, mutta onneksi sentään Tampereella jokin asia on ennallaan. Kävin nimittäin katsomassa Tampereen uudessa jäähallissa jääkiekkoottelun. Tappara voitti Ilveksen 7-0. Sen pituinen se.